Moikka vaan kaikille ja tervetuloa tähän Storytime pariin. Ja siis, tää on mulle tapahtunut Storytime, tää tapahtui pari viikkoa sitten. Mä olin menossa metrolla Kampista Niittykumpuu tuonne Espooseen. Kyllä te tajuutte. Joo, tärkeät menoa piti mennä tapaa kaveria ja tälleen. Mut niin, sit kun mä menin sinne, tiedättekö, kun mä menen sieltä Kampista, mä menen sinne metroon, niin mä oon siellä metrossa, niin silloin kaikki on ihan hyvin. Ei mitään pulmaa. Mut sit mä pääsyn Ruoholahti, kaikki tietää. Ihan kamala mesta. Mä siihen Ruoholahteen. Ja sinne tulee joku vitun vanha mies, jotenkin vitun kanojen kaa. Siis oikeesti mä olin ihan että niinku, mitä vittua, mitä nämä kanat on ja tälleen. Sit te tiedätte, kun se on tietty Helsingin keskusta, niin siellä on jotain vitun road minioneja tai tämmösiä, niin nämä road minionit sit alkaa tälle vitun vanhalle miehelle aukoa päätä. Ja ne veti just jotain perus, että hei, kato sulla kanat, mä tuun tekemään noin, mä myyn ne KFClle, jotain tollasta. Ne alkoi ihan sitä, siis ihan huolella, ne yritti niinku tappaa se vanhan miehen henkisesti, ja eihän siinä nyt voinut mitään muuta kuin niinku sääliä, tai niinku kokea sääliä sitä vanhaa jäbää kohtaan, mut sit se vanha mies, se teki niinku jotain ihan ylläs, se niinku iski sieltä kun rekka vastaan, se laittoi sellaiset niinku lainit niitä roadmania kohtaan, että oikeesti siis niinku, se niinku terminoi ne henkisesti. Ja sinne roadmanit, ne ei siitä oikeasti tykännyt yhtään, että ne niinku disrespektattiin silleen, niin ne roadmanit otti ne niiden, niinku, niillä oli jotain teräaseita ja tämmöisiä kannossa, ne otti ne esiin silleen, että mitä, auko mulle? Ja sit se vanha mies on vaan silleen, että jos mä olisin Teni, mä tekis tätä, se sanoi sen niinku se on joku hemmetin anime-hahmo, kyllä te tiedätte. Ja sitten ne niinku alkaa siinä tappelee, se vitu roadman, tai ne roadmanit ja se vitu vanha mies. Ne alkoi niinku tappelee siinä legit, silleen ne roadmanit yritti käydä käsiksi siihen vanhaan mieheen. Mut sitten se vanha mies, mitä se tekee? Se ottaa se niinku komentaa niitä hiton kanoja, niin kuin ne olisi jotain vitun pokemoneja. Se on silleen, kana 1, purase sitä. Kana 2, noki toista. Ja sitten ne kanat niinku noudattaa niitä, ne kanat laittaa ne road minionit ihan nippuun. Ja sit siis, kun näyttää siltä, että ne roadmanit, ne tulee tyyliin delaa sen takia, että niitä hakataan niin pahasti, niin joku kutsuu sinne vartijat paikalle tai jotain. Sinne tuli vartijat ja tälleen, ja sit se oli niinku ihan järkyttävää. Siis ne vartijat, ne ei kuunnellut niinku yhtään kumpaakaan osapuolta, ne tuli sinne ihan hiton vihasen. Ne tyyliin tunsi sen vanhan jäbän aikaisemmin. Se on ilmeisesti aikaisemminkin joutunut johonkin ongelmiin siellä, kun ne on se, että no niin, vittu taas sätää. Ne ottaa kuule ja ne ottaa ne roadmanit, ne heittää ne niinku niskapers otteella sieltä metrosta helvettiin. Ja sen vanhan miehen, niin ne taluttaa sen, kun siellä on jotain luut vähän hauraita tai jotain, niin ne ei sitä kehdannut sieltä metrosta heittää vittuun. Ja sitten kun ne on heitetty kaikki helvettiin, niin ne vartijat lähtee niiltä muilta tyypeiltä, ja mä en tiedä mikä se niiden gameplani oli. Tässä ne lähti sieltä muilta tyypeiltä kysyä, että no niin, mikä tää keissi on, tietääks kukaan näitä roadmaneja, tietääks kukaan näitä tätä vanhaa miestä. Sitten se kuulustelu, siinä kesti niin helvetin kauan oikeasti, että mä missasin, mä niinku missasin sen mun pysäkin. Ja sit mun pläänit mun kaverin kanssa, me oltiin menossa pankkiin ryöstää. Mä voin tästä sit kertoa joku toinen kerta storytime. Me oltiin pankkiin menossa ryöstää ja mä en päässyt sinne ja pläänit jäi myöhemmälle. Ja siis mä oon edelleen ihan vitun suolallinen niille vartijoille tästä. Tää on niinku ihan siis HSL. Hankkikaa paremmat vartijat. Ei mulla muuta. Joo. Mut hei, tässä oli tämän päivän storytime. Kiitti kun kuuntelitte. Toivottavasti tykkäsitte. Ei mulla. Nähdään.